No niin, terve vaan kaikille katsojille, minä on Pottuksia. Tällä kertaa pelataan Minecraft Jokeboxia. Ja onko tää Jokeboxi? On tää varmaan Jokeboxi, niin. Eli pelaan tätä tällä kertaa ja mulla ei oo oikeesti niinku mitään tietoa, mitä erilaista tässä on. Kun normi, vai siinä on, täällä on joku tämmönen ihme paikka, jossa on 5 krystaleja ja Arsen krystaaleja maassa. Jostain syystä lihaakin näyttäisi olevan. Elikkä siis mulla ei ole harmata aavistusta, mitä täällä pitää tehdä. Hui saatana laki. Ja tämä iso rakennus, en tiedä mikä tämä on. Se mitä tässä pelissä on varmaan yksi pelin, tai tässä modissa on yksi pelin parhaimmista modeista, elikkä Millionaire Mod. Jos kukaan ei tiedä mikä Millionaire Mod on, niin se on sellainen modi, joka lisää tähän peliin semmosen, tai lisääkö se kyliä vai kylään? No, ihan 100% varma nyt kyllä, mutta miksi tämä ei näytä kovinkaan lupaavalta? I can see some text over there and here. Luetaanpa näitä. Pitää jotain pitkä. Ah! Tää on vaan joku tällainen Hall of Fame, että kuka on tehnyt tää silleen, elikkä tämä ei mikään harvinaisen hyödykäs oo. No se, mä huomasin, että on lukee day 0 tuolla vasemmalla vasemmassa yläkulmassa, sit siellä lukee score ja XP, elikkä onko tuo XP niinku, että what the fuck are you? Ehkäpä en mene tuonne päin siis ihan heti. Mutta niin siis, että XP on melkein levu. Miksi sä sanoo 14-14? Pitäköhän tässä saada niinku XP tästä silleen, että se menee yli sen näköjään. Kyllä niinku näyttää paljon, kun me tarvitaan XP seuraavaan leveliin näköjään. Hui vitti kullakaan. Tällä ja vitti tuolla on tappi polar bear ja pituusti. They are everywhere. Everywhere and nowhere at the same time, eikö miten? Siellä on lampaita. Lähtee kyllä oikeesti parhaat, kun ne puottaa aina jotain. Tosiaan yritetään pelata vähän puuta tähän peliin lisättyä itsellemme. Tosiaan tässä näyttäis olevan tuo, oi vittu. Ei vittu. Aamen. Oi vittu. Vittu, oliks se kuoli? Ai, kun on vähän healthy, joo. Yks on sulman vielä, ne olisin kuollu silleen, okei. Hukullakaan. Mutta tosiaan yrittää saa vähän puuta. Onks tässä on tämä mikäkään Forester Mod, kohan tämä nyt oli nimeltä. Jos oikein muista mikä vittu oot sinä. What the fuck are you? Din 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 din. You look funny. Ai vittu, se on vihollinen! Ei! Pois, ei! Vittu, mene pois, lillinen! What? Joo, what the fuck? Ei! Mitä vittua tuo nyt olevinnä oli? En mä tiedä, että se käy päälle. Meillä on se joku semmonen hajotettava juttu, josta saat yli jotain ekstraa. Että se on joku semmonen pitää yrittää lyyä, mutta ei näköjään vittu, kun se ampuu se jollain ihme kivesmies piimeillä ja tappaa sinut. Toi mukaan se ei oo vihainen mulle enää. Mä en tehnyt sille mitään väärää tässä elämässä. Viime elämässä tein kaikkea väärää, mutta tässä elämässä en. Toi mukaan mun tavarat pysyy. Vittu, jos tässä ei säily noin tavarat, niin huhu. Jos säily, niin ihan hei, se on yksi puu. Yksi puun palainen oli siinä, niin. Mähän lehmät pois. Onko täällä se ihme Tinkerbelli vielä? Oi, mun tavarat on täällä! Tai ainakin mun... Ei, minun tavarat! Ne on mulla päällä! What? Siis what? Oikeesti, what?
Oliko ne mulla koko ajan päällä mun tavarat vai what? Tuliko ne tavarat siitä kun mä pääsin tonne? I don't know, mutta tuonne mä en haluan mennä, koska siellä on tämme lumitiikereitä. Lumitiikruja on siellä niin. Mitä vittu? Kiveä. Tarvitsemme puuta. No vois laittaa periaatteessa tuonne. Mä en tiedä mitä näillä tehdään. Ne periaatteessa vois olla tuossa. Kaikista puuta. Noin. Miks mä tein tikkuja? En tiedä. En tarvii niitä vielä. Tai no, ihan just nyt itse asiassa oikeastaan tarvii, mutta no. En nyt se kyllä tarvikkaan. Eiku tarviinpas. Ihan justiinsa. Kaivetaan kiveä semmoset 5. Tänä 6-8-9 oikeastaan vois. Se kuulostaa oikein hyvältä määrältä, sä just kaikki. Kaikkeen oikein määrän. Huhu. Noin, elikkäs. 1-2-2-2-2-3 tuohon noin. 1-2 noin ja sitten juuri sopivasti olikin laittanut nuo. Noin, elikkäs tuo on ihan jees. Mekka tuohon väliin ja otetaan crafting benchi messiin. Noin. Sitten let's go slay some motherfuckers. Näin. Käy ehkä ottamassa muutamat beefit näiltä. Voi vittu sinä karhu. Mä en halua mennä minkään semmosen luo, jonka niinku iskun määrää minä en tiedä. Pääsee, että miten sitä vastaan tapellaan. Mä en halua mennä minkään semmosen luo, niinku mulla jotkut metalli armorit ja joku varma paikka, missä olla. Ja näiltä tosiaan saa ruokaa niin helvetin hyvin, että pakko ottaa. Kun on tarjolla. Ei! Pysähy. Stop! Noin. Seis! Hei, sinäkin myös. Kiitos. Mistä on yhäkin ilmesty 2 noita perkeleen talipalloja? Enkä mulla tarpeeksi lihaa, vittu 201. Jos yrittää vaikka metästää meille lisää puuta. Mut tosiaan pitääkään mun pysyä ton lähellä tai jotain. Aha. Okei. Mistäköhän mä löydän lähimmän kylä? Se on kanoja. No punaiset on varmaan vihollisia. Näkyy tonne maan allekin nähtävästi. No viholliset, koska nuo näkyy tommosena tummana, elikkä ne ei varmaan oo minun tällä tasolla tällä hetkellä. Ahan, onpahan siinä oli 3 justiis niitä. Hui saatana. aika vähän on puuta kyllä täällä päin. Oliko tuo toinen puoli vähän kivempi? Siellä saattaa olla jopa jotain muutakin kuin lunta. Lumi on tämän pelin persereikinä, ei. Ei se ihan oo melkein. Mut lumi on kyllä varmaan hirveen biome tässä pelissä, että... Että... Mitäköhän mä teen muuten noilla sabertootheilla? Aah, teetä, vaan mitä liian onkaan. Nyt mä saatan saada personal kana omaan taloista. Joka uskaltaa puhua mulle Steamissa. Shys! Steami! Shut the fuck up! Ketään ei kiinnosta. No ei kyllä mä oon vähän kiinnostaa kattoo, mutta en mä haluu. Kesken kuvauksen ei katota, mua olisi muutenkin pitänyt sammuttaa toi Steamia, mutta Ei näköjään sitten sammutettukaan tai sammuttanutkaan. Blablabla. Hetkonen, mutta saakaan tuo hajottaa. Mä haluan hakea noin kultablogit tuolta. En mä oisko tää saa hajottaa. Alkaa olemaan yö. Tämmöstä tuntuu, että on aika tehdä kotoisa paikka nimeltään. Täällä on lunta, joka on vitun paikassa. God damn it. Elikkä tuo on periaatteessa Southiin päin. Tai no, jos lähdetään niinku tonne päin. No ei kun, lähdetään niinku, ootahan, let's see. No joo, se on Southiin päin tuo talo, jos kävellään suoraan eteenpäin. Elikkä pitää muistaa se. Menee vain South. Mä en muista, mikä se on pohjoinen etelä. Mitähän se, eikö mitä vittua. Se on varmaan... Se on etelä. Muistaakseni, en oo varma. Saattaa olla pohjoinenkin. Kyllä musta tuntuu, että se on etelä.
Ja olen melkein varma, että olen oikeassa. Olenhan minä aina, no ei. On mä melkein aina, no ei. mitä vittua. Tuonne Pertsa voisi tehdä talon tonne jonnekin, mutta mä en halua tehdä taloa minkään vitun tämmöselle paikalle. Täällä on lunta ja täällä on märkää ja kaikkea hirveetä kankaa. Siinä on musta lammas. Tää on harmaa lammas ja sama vaalea lammas. Antakaa vain minulle teidän armahduksenne. Olkaa minun Rafaelin enkeli. Eiku mitä? Kiveää. Tuolla on kiveää. Pitäis löytää. Sitten pitäis paistamaan vähän ruokaa. Koska syökää kanaa. Syökää kanaa. Vaikka mulla ei olekaan kanaa, mutta syökää sillä kanaa. Kanaa nanaa. Tuttuudududu. Kanaa nanaa. Tuttuududu. Tähän tänne tämmönen perfectly safe onkalo jonnekin tänne. Vaikka mä en kyllä ite nää hevon vittua tällä hetkellä. Ja tietenkin sieltä tulee joku vittu gravel hökötys. Ja siitä tulee lisää gravelia. Tulee siitäkin tulee gravelia. Minä en näe paljon. Sepä mun varmaan paljon tarvii nähdä ehkä tällä hetkellä. Sen verran, että pystyn tekemään tämä pienen korin tässä. Tähän crafting bench, eikö tämän nää furnasen toisin sanoen, ja isketään tuohon. Taisin tuommoinen ja laitan puolet tuonne. Sitten saadaan vähän valloakin nähtävästi. Tähän toinen tämmönen, tähän vähän ehkä charcoalia, muutama ainakin. Tähän viis. Noin. Ehkä meillä on vähän valoa tässä. Ja silleen, että kaikki everything is a-okay. Vittu, mulla on vaan kaksi itse asiassa noita. Ja sulla kunhan saa vähän ruokaa, niin me voidaan sitten käydä metästämässä kaikki tarvittava. Eli toisinaan päästään tappamaan lampaita. Noin. Nyt on ruokaa. Nyt vaan pitää käydä etsimässä yksi lammas. Tästä ei. Ootellaan ehkä aamuun. Noin, tehdään vähän. What? Erittäin ilkeä ääni. Ui vittu, et tule. Ei! Ei! Ei pois! Tehdäänpä ovi. Niinku juuri nyt. Let's make a door. Semmonen. Hei, mitä vittu. Montako nyt oikein tarvii, että saa yhden tuommosen. Noin. voiko tää? Ei voi ehkä tehdä, niin. Tosiaan. Ei voi. Saat tehtyä sanky. Sanky. Täällä on lössiä ympärillä. Zombeja on yläpuolella. Mörköjä alapuolella. Ja voi vittu. Se on skeleton. Se seuraa minua, mene pois. Mä näen, kun sä seuraat mua, mene pois. Noin. Ovi on kiinni, et päästä, niin lällis pöyvää sullekin selvit. Hyvä, kun tuo näyttää kaikki valon lähteetkin tuo juttu. On ihan jees. Noin, on taas puuta vähän sen. Vois vähän organisoida tää minun järjestelmää täällä. Kirjaa en varmaan tarvi, enkä sitä. Enkä sinuakkaan varmaan hirveen hetkinen muuten. Ai, mulla on vielä kaksi noita, okei. Okay. Niistä vois tää vähän. Mä menen kyllä kaalia käytä, että mä saan kaalia. Noin, noin vieläkään. Jos laitan nämä vittu tuohon, niin ehkä vähän nopeammin valmistus nuo. Ai mitä vittu, häks! Ampu mun aina kun auksi ovenka, jumalauta poika. Ei tuolla saa tehdä. Kusetusta saatana. Jospa ei kuitenkaan tää viimeiset sarkoalia käytettäis tuohon homma. Tosi kyllä näköjään, taas tuo kestää aika helvetin kauan tuo liekki tossa.
Kerkeä, vittu, kerkeähän muutama liha ehkä paistella tuokin höketys. Tänne vois periaatteessa heittää, mutta emme kuitenkin tai jaksaa. Vois vähän kaivaa etiäpään tässä samalla. Löytyis vaikka ihan koalia. Koalia siellä, mutta en kyllä usko. Että hirveemmin löytyy. Aika paljon vihollisia on tässä alueella. 3 on tossa noin. Ja yksi niistä oli vielä liikku äsken. Sitten lähette tuohon tuomelle, niin ei varmasti vaan mitään hienoa. Noin. Laitan teijät sinne, laitan tuli yksi charcoali siihen, niin me saadaan ehkä kaikki. Mutta mitä nämä on? Mitä on nämä krystallit? Mitä mä teen näillä? Onko mulla sitä, se kirja muuten, se kirja, niin. What fire chain chestplate? Silti jos mä saatan fireia. Mistä se on tommonen ihme juttu noissa? Noissa. Noin. Katsotaanhan kaikki. Kaikki hienot jutut täältä nyt. Jos täällä löytyis niitä ihme timantteja tai niitä mitä minulla on. Niin vois kattoo mitä niillä saa tehtyä. Tässä on normiohjeita. Normiohjeita. Mutta hetken, mikäs tuo oli? Yhdessä timanttiblokista saa 9 timanttia. Block of goldista saa 9. Okei. Missä täällä näkyy niitä timanteja? Set item. Löytyyköhän se tästä mistään? Löytyy. Vaikka Agueus Crystal. Visore. Vaat ei tuo viskrystali. Eikö se ole viskaa? Taumic Infuser ja Krubiple. Mitä sä oikein teet? what the fuck? Okei. Tosta ei hirveemmin ole minulle hyötyä. Noin, on vaan ruokaa ainakin, se on hyvä juttu aina. Mutta kun olisi ollut ihan kiva tietää, mitä minulla niinku oikeasti jotain tehdäänkin. Joku vitu viskrystalli, mitä minä sinulla teen yhtään mitään. Tehän näin. Vahtuuko tästä mitään hienoa? Ei. Tänne vaan. Noin. Hei, en mä se on siihen halunnut. Noin. Tuossa on hyvä. Mutta eiköhän mä pelannut nyt ihan tarpeeksi kauan tää Minecraft Jokboxia. Elikkä joo, toivon mukaan tykkäsit tästä videosta. Muistakaa tykätä ja kommentoida tähän videoon. Ja suvata mun kanavalle, jos olette uusia kattoja. Elikkä joo, nähdään seuraavassa videossa. Elikkä heipä.